Ensin otetaan sitten tämä koeputkilo tai vastaava, mikä se nyt teillä onkaan. Ja laitetaan siihen vähän pohjalle tätä leivinjauhetta. Ja kattokaa, että tosiaan ette laita liikaa sitä, koska sitten tulee sotkua. Noin. Sitten laitetaan se purkki kiinni ja laitetaan sinne vettä lähes täyteen. Näin. Ja sitten laitetaan nopeasti se korkki kiinni. No ja nyt se on valmis. Sitten kun olet saanut valmiiksi, niin ravistetaan hieman. Ja sitten korkin pitäisi sitten lentää aika hyvin, mutta kattokaa, että siinä ei ole mitään laseja, koska niille voi käydä sitten aika huonosti. Ja jos haluatte vielä lisäpotkua, niin voitte laittaa jotain sitruunaa siihen. Kiitos kun katsoitte. Hei hei!